Mä oon Hippu Pintilä. Mä vastaan Alma aluemedian henkilöstöasioista, eli olen henkilöstöpäällikkönä. Ja yksi yritys, josta mä vastaan, on tämä Kustannus Oy Aamulehti. Me puhutaan varhaisen välittämisen mallista meillä organisaatiossa. On pyritty kehittämään tämmöistä työskentelytapaa, jolla riittävän ajoissa puututaan ihmisen ongelmiin. Oli ne työn tekemiseen, työyhteisöön liittyviä ongelmia, sairauspoissaoloja, jaksamista, kiusaamista, hirveän monenlaisia asioita. Mallin hyöty on siinä se, että silloin kaikkia ihmisiä kohdellaan samalla tavalla. Eli että kun yrityksellä on tietynlainen toimintatapa ja malli, niin se ei ole mikään henkilökohtainen puuttuminen sun toimintaan, vaan se on sitä, miten me toimitaan tietyissä tilanteissa. Ja siksi mun mielestä tämmöinen yhteisesti sovittu malli on hyvä asia. Aamulehdessä me lähdettiin vuonna 2007 luomaan käytäntöjä siihen, että miten voidaan riittävän ajoissa lähteä keskustelemaan erilaisista työhön liittyvistä ongelmista. Me mietittiin silloin itse asiassa koko konsernissa eli koko Alma Mediassa sitä, että meillä on ollut tällainen malli käytössä, mutta me ei olla kauhean hyvin jalkautettu, käyty sitä esimiesten kanssa läpi. Ja samaan aikaan, kun mä sen työkalun olin tavannut, niin mun tuli sit mieleen, että nämä asiat voisi itse asiassa yhdistää. Ja me silloisen konsernin henkilöstöjohtajan kanssa käytiin keskustelua siitä ja päädyttiin sitten siihen, että okei, että varhaisen tuen malli on se, mistä lähdetään liikkeelle sitten tämän työkalun kanssa. No, odotus oli se, että meillä erityisesti esimiehet saadaan koolle, saadaan käytyä heidän kanssa sitä läpi, että miksi varhainen välittäminen on tarpeellista. Saadaan oivallutettua tiettyjä asioita, että he lähtee yhdessä puhumaan ja keskustelemaan. Ja ettei meillä ole joku sellainen malli tai ohjekirja, jota käydään läpi, vaan että se on enemmänkin keskustelua ja yhteisiä oivalluksia. Yksi haaste, mikä oltiin tunnistettu, oli se, että varhaisen tuen malli meillä oli käytössä lähinnä vain sairauspoissaoloihin liittyen. Eli siihen, että kun henkilöllä tulee tietty määrä sairauspoissaoloja, niin sitten käydään keskustelua siitä, että onko jotain asioita, miten tämä pitäisi huomioida työssä ja ergonomiassa ja tämän tyyppisissä asioissa. Mutta sitten muuten niitä keskusteluja ei käyty. Ja silloin se oli se ongelmatiikka, johon me sitten haettiin tällä työkalulla sitä, että meillä tulee keskusteltua mahdollisimman monesta näkökulmasta niitä asioita. Ja että esimiehet oivaltaa, että on kyse paljosta muustakin kuin sairauspoissaolosta. Että sairauspoissaolo itse asiassa usein on jo tilanne, että ei olla niin varhaisessa tilanteessa enää, vaan ollaankin jo aika pitkällä. Ja siinä mielessä se oli tämmöinen tunnistettu ongelma. Jos ajatellaan sitä, että mitä sitten mietittiin tämän työkalun käyttöönotossa, niin siinä tietysti tunnistettiin se, että miten me saadaan esimiehet koolle ja onko niillä riittävästi aikaa, miten ne suhtautuu vähän erityyppiseen työkaluun, mutta että ne ongelmat ei kyllä sinänsä realisoitunut, vaan onnistuttiin siinä tosi hyvin. Dialogi antoi sen, että asioista oikeasti keskusteltiin ja jokainen ryhmäkeskustelu oli aika erilainen. Tietysti itselle se antoi myös aika paljon, että oivalsi sitä, että mitkä asiat esimiesten mielessä on ja miten he näkevät tiettyjä tilanteita. Kyllä se antoi sitä, mitä mä toivoinkin, eli oivalluksia, keskustelua, ajattelua. Mulla on semmoinen ajatus itselläni, että ihmiset ei opi lukemalla papereista, vaan ne oppii enemmänkin silloin, kun ne joutuu keskustelemaan ja käyttää omia aivojansa. Ja mun mielestä tämä siihen onnistui tosi hyvin.
Mä en varmaan antanut kauheasti vaihtoehtoja niille, että mä olin sitä mieltä, että tämä työkalu on hyvä ja tällä mallilla toimitaan ja sitten kun itse oli niin kuin sitä mieltä, niin yleensä varmaan niin kuin ihmiset sitten seuraakin, että he koki tarpeelliseksi sen, että asiasta keskusteltiin. Eli niin kuin aika monet kommentoi, että ei ole tullut ajatelleeksikaan ja juuri se, että mitä se tarkoittaa, että asiat on oikeasti niin kuin varhaisesti huomioitu, niin se oli niin kuin selvästi sellainen asia, vaan eikä niin, että puututaan tilanteisiin, jotka ovat jo liian pitkällä. Eli se oli kyllä selkeästi semmoinen oivallutus esimiehille. Kyllä. Ei ollut sellaisia konkreettisia tavoitteita, että sit sen jälkeen keskusteluja lähdetään käymään näin ja näin paljon. Mutta selvästi niin kuin esimiesten varmuus käydä niitä keskusteluja on niin kuin kasvanut ja he tajuaa enemmän sen, että okei, nyt saattaisikin olla sellainen tilanne, jos olisi hyvä käydä tämä varhaisen välittämisen keskustelu. Tämä johtuu mun omasta taustastani, että mä oon aika paljon tehnyt tämmöistä henkilöstön kehittämistä ja siihen liittyvää työtä. Ja tottunut käyttämään erilaisia työkaluja. Ja mä ajattelin niin, että koska se mun osaaminen on sellainen, että siitä voi olla hyötyä, mutta sitten toisaalta myös se, että kun itse on fasilitoimassa keskusteluja, niin myös kuulee sen, mitä keskustellaan. Eli silloin mä olen niin kuin jokaisen ryhmän kanssa ollut itse keskustelemassa ja toki sitten siinä on se, että jos siellä oli esimiehillä jotain hyvin konkreettisia kysymyksiä, niin pystyn niihin sitten saman tien vastaamaan. Työkalun avulla mä toivon, että meillä työhyvinvointi paranee entisestään. Eli mulla on toiveena se, että mä saisin käytyä tämän koko Alma aluemedian henkilöstön läpi jollain aikataululla. Ja mä toivon, että jos me käydään näitä keskusteluja sillä tavalla, että meillä on niin kuin osallistuu koko henkilöstö, niin silloin varhaisvälittämistä toteutuu se, että se on niin kuin kaikkien asia. Tähän varhaisen tuen mallin käyttämiseen tai jalkauttamiseen se on toiminut tosi hyvin. Mutta että mulla on ollut nyt semmoinen ajatus, että työkalu voisi käyttää myös siihen, kun pohditaan esimerkiksi hyviä johtamiskäytäntöjä noin yleisesti. Tai että pohditaan sitä, että kun yrityksessä toteutetaan strategian muutosta, niin minkälaista yrityskulttuuria se uusi strategia vaatii. Eli työkalu voisi käyttää myös siihen, että lähdetään rakentamaan sitä, että mitä me ollaan tällä hetkellä ja mitä meidän pitäisi olla sitten tulevaisuudessa. Mä luulen, että erityyppisiin aiheisiin, mistä on hyvä keskustella, käydä keskustelua, niin siinä se työkalu niin kuin nimensä mukaisestikin toimii.